Morjesta, manageri. Oh, morjesta, Perä. Ootko muistanut sen mastoon kiipeämisen? Vähän törkeä siistiä. Pertti Kosonen. Mä oon unohtanut. Mä hoidan heti. Keskity, hyvärineen. Uusi yhteistyökumppani. Ei näitä asioita tolleen unohdella. Morjesta. Mä oon Hyvärisen Perttu, teidän uusi yhteistyöurheilija. Mä tulin kiipeämään teidän mobiilimastoon. No niin, ootko sä kuullut, että meillä on tosiaan semmonen uusi mastopelikin, mitä voi virtuaalitodellisuudessa pelata? No ei, se manageri kyllä siitä sanonut mitään. Mastossahan ei missään olosuhteessa saa kiivetä ilman ammattilaisen opastusta ja lupaa. Mutta meillä nyt sattuu semmoset tässä olemaan, niin eiköhän laiteta sulle varusteet päälle ja lähdetä kiipeämään. Valitse pöydältä mastossa työskentelyssä pakolliset henkilön suojaimet. Mastossa työskenneltäessä on aina oltava vähintään 2 kiinnityspistettä. Anteeksi, mitä sä teet? Kiipeä mastoon, kuin niin? On kyllä aivan törkeä hieno. Moro! No niin, manageri. Nyt mä oon kiivennyt tänne vastaan. On muuten pikkusen hienot maisemat. Miten se on mahdollista? Mulla on nää lasit päässä ja mä oon täällä pelissä. Ei, kun mä kiipesin tänne oikeeseen mastoon. Sun piti näillä VR-laseilla mennä sinne mastoon. Kyllä mä veikkaan, että tää oikee työ on aika paljon siistimpää.